on semmonen loppukesän lepposa ilta. Mulla on nyt tuossa vaunussa omana muutama yön. Nyt pyyhkäsen tien popparit tuossa. Pyhäilta popparit. Polokasen. Älkäne. Tällä on muutama muana tässä. Se on hyvä muota tässä tuota. Alkaa popparit olla tuota sopikästä poppari. Työnnän ne sitten kulukkutorven. Pannapas tuosta jalakan, niin tuota säädetään tuota sopivalle korkeudelle tuo jalaka tuosta. Normaalisti kuvausryhmä tekee nämä jalansijat. Nyt joutuu itse tekemään, kun on pyhäiltä, ne on lomalla. Lomalla on kuvausryhmäkin, tuhansia. Yleensä on kymmeniä tuhansia kuvaajia. Ja tuota, sitten on tuota, tuo Aki Kaurismäki ja sitten kukaan se nyt on toinen semmoinen. Tämä on tämä Ron Howard, joka on kansan näitä ohjoa aina näitä tuota. Ron Howard on tuota kansan ohjoa näitä niin tuota ratilla niin näitä elokuvia. Se on Ron Howard, niin se aina. Mä aina sanon, että Ron Howard, niin. Sitten tuota. Nyt sitten noussuu pikkusen savua tuosta, niin tuota nyt lisätään siihen nuo jyvät ja laitetaan sitten paukuttamaan ja sitten tähän se kun suolan tyrkkii ja rupeaa työntelemään tätä kulukkutorvea. Sinne nyt sitten nousuu kevyesti savua. Noin. Pannaan ne popparit, noin. Sen pari popparia, noin. Noin. Nyt on makuunaurintoja. Erkele, minä pan tuon tuohon. Noin, niin tuo makuunaurinto. Täydellinen makuunaurinto. Mahtavaa makuunaurinto. Kerätään nuo lattialla olevat. Mä olennainen osa on tätä popcornin tekkö, tämä lattialla olevat, niin kerätään tuonne astiaan tämä viimeistelleen makunautinnon. Niin tuossa myös aamu, vielä parempi jos koulussa aamu tossulla, niin te vähän tiilisis tuossa, niin tuota. No. Reinnoin pohjat antaa mahtavan makunautinnon. On tullut. Onpa hyvä viimeistelty eurooppalainen makuutuu. Ja nämä pitää kansa tästä kerätä tuon makuunautintoja. Nousi. Merkele, mitä vielä mennään. Mahtava makuunautinto. Annan tuosta vielä nuokkisin. Siirretään tuota vähän, niin tullaan makuun nautinto. Perkele tullaan maku. Perkele makuun nautinto. Hilipas tän nuotun. Niin, tuolta tuolle. Tämä tosiaankin normaalisti nämä videot ohjaa Ron Howard. Tämä ei ole nyt, se on tuota Ron Howard on pyhää pitämässä, niin ei se tuota sanoi, että ei hän jouva nyt, niin tuota. Pitää nyt pyhää pitää Ron Howardinkin.
Ron Howard oli tuossa Onnenpäivissä, jos monet muistaa. Sitten TV-sarja tuli tuota 100 miljardia vuotta sitten, niin tuota, näkin muistan, minä pienenä katsoin, tuossa on Ron Howard. Oli niinku ykkösjuttu, se kuin Ron Howard. No. No, nyt on makunautinto on nyt viimeistelty. Nyt pyyhittää rasvat tuosta ja lähettää makunautintoja tuota. Homma. Housut mä en nappuuta perkele. Joo, mutta siitähän niitä. Nyt minä, kun minä tuolla... minä käytän tätä mineraalisuoloa. Se on, ei ole niin voimakasta kuin tavallinen suola. Nyt sinä tuolataan nämä, ja sitten voi ruvetaan työntelemään kuin lukkutorveen. Tämä ei siinä sen ihmeempää. Savua tuli tännekin vähän sen, mutta... semmoista. Tämmönen on tämä yleiskatsaus tästä vaunusta. No, televisio, punaha, tietokone on tiellä ja... tiellä on sitten pesuallas muuten. Näytetäänpäs nyt yksin teen vaunukin tässä. Ron Howard ei oo. Jos olisi Ron Howard ohjaamassa, niin se ei tota... tähän tulisi jokin toimintapätkästä. Tulessa ajettais kärveen tuonne. Mut nyt katsotaanpas tästä. Tästä tullaan vettäkin. Tässä on tota... pello tuo 12 voltin systeemi. Minä laitin sen, niin se pello perkeli. Tuohon uusin nuo... loisteputken, tämä on uuden. No entiset loisteputket oli, entinen omistaja nyt paskana oli niin tota. Tästäkin tullaan vettä, tässä on kansanoni Ron Howard tuossa. No. Täällä toimii kaikki tiellä ja tuohon uusin uuden lampun. Tuota 12 voltin systeemi on tässä. Tiellä on tuota akku. On se ja siellä ja tuossa minä on muan muutaman taas viime yön olin tuossa hyvin tällä nukutta kuin viileä. Ei kesto työ aamuna, niin kun puuron keitto on, niin taisan tällä keitetty vaan puurot, ei siinä. Katsotaan, että tuo ensi viikon lopulle tuas niin helteitä luppaille. Ron Howardkin niin tota lupas tota. Tosiaankin vielä tärkeä tiedotus tähän loppuun. Mä voin monelle tulla yllätyksenä. Eli tätä video ei ole ohjannut Ron Howard.